Hei, jälleen kerran vähän unboxailua. Ja täytyy tähän heti alkuun sanoa, että jos haluatte nähdä vielä enemmän unboxailuvideoita, niin käykää ihmeessä tsekkaa mun vlogikanavaa. Mä laitan linkin tonne descriptioniin. Mä oon unboxaillut siellä jonkin verran Kiina-paketteja aikaisemmin, mitä ei ole tullut tälle kanavalle. Ja nyt te on tulossa sitten, mä en tiedä, onko se tullut ennen tätä, vai tuleeko ne tämän videon jälkeen, niin tonne vlogikanavalle sitä, että sinne tulee paljon unboxailuja nyt tässä lähiaikoina. Että jos haluatte käydä, niin käykää ihmeessä tsekkaa massaa. Sinne tulee kaiken näköistä haastetta ja vlogia sun muuta aina välillä. Nyt alkaa avautua tää laatikko tästä pikkuhiljaa. Sanotaan tähän alkuun vielä, niin tilattiin tosiaan ensimmäistä kertaa elämässäni semmoisesta liikkeestä kuolenkuun pelit. Otetaan toi vielä tonne ja näytetään tää iso möntti täältä ensimmäisenä. Ja eihän täällä edes oo sitä kirjaa, minkä mun piti saada ilmatteeksi. No ei voi mitään, mä oon lähettänyt sitten taas tämmösen paketin. Elikkä tämmönen. Ja sitten vielä tämmönen. Tosiaan mä otin tämän Avelainin tämmöisenä pikkufiguurina ihan vaan sen takia, että tätä ei oikeastaan muunlaisena vissiin sitten saa. Ja tää on kuitenkin yhden pelin päähahmo, niin oli pakko ottaa tää. Mutta mä lähden availemaan näitä laatikoita, niin katsotaan sitten vielä lähemmin näitä, että minkälaisia nämä on. Ja saatatte huomata, että kuka siellä on. Täälläkin on tosiaan tämmönen merirosvolaiva tausta sitten taas, ja otetaan tää paketti jälleen kerran säilöön, niin saadaan sitten toi tausta johonkin, jos halutaan joskus ottaa se pois. Mä en tiedä, kuin se näkyy, kun tää heijastuu, eikä se jotenkin sieltä näy tommosia laivoja sun muita. Tää tuli oikein kasausohjeet sitten, että kuin tää patsas kasataan, lähdetään kattelee, että osataan kasata tätä. Mutta avataan sitä ennen vielä tää paketti. Huomailtiin tässä vielä, että kun availtiin tätä pakettia, niin tämän mukana saat, kun sä rekisteröit tän, niin saat Uplay-pisteitä ja extra contenttia sitten tuohon peliin, mutta mä en välttämättä niille extra contentteille enää tee mitään, kun mä oon pelannut tän pelin 100% läpi. Kaikki platina, drophyt, sun muuta hommattu tästä pelistä jo. Siinä se on nyt otettu ulos laatikosta. Kuten näette, siinä on paljon pientä irto-osaa. Joten ei lasten ulottuville, vaikka lasten leluhan tää periaatteessa on. Nyt mun pitäisi sitten seuraavaksi laittaa nämä kaikki osat tälle kiinni. Katsoa, että saadaan oikeisiin paikkoihin. Sitten kun on saanut tää kasattua, näytetään sitä teille ja sitten kasataan toi toinen tosta vielä. Nyt on tääkin kaiffari ulos laatikosta. Täytyy sanoa, että se on monta osaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6 osanen. Tää pitää vielä kasaa ja täytyy sanoa, kun katselin tän yksityiskohtia, tosi yksityiskohtainen, siisti, tai ehkä mun siistein figuuri, minkä mä omistan tällä hetkellä. Mutta laitetaan tää nopeasti kasaan, vielä kun ne ohjeet olisi jossain tallette. On mennyt roskiin jo. Niin, nyt on jalusta kasattu. Sen jälkeen sitten pitäisi figuuria laittaa tähän vielä kiinni. Kaataas, kuin se sit onnistuu. No niin, vihdoin ja viimein ollaan saatu askarteltua tää koko. Katsotaan sitten vähän lähemmin vielä, että minkä näköinen tästä tuli. Ja otetaan se toinen tuohon viereen, niin näytetään sitten molempia figuureita samalla kertaa. Tän toisen figuurin mukana tosiaan tuli tää, että saat ton unlockin sitten. Ei näytetä enempää, ettei palaseta koodiin, vaan mennään ite redeemaan noi sitten itellemme. Ja tää onkin hyvä nyt, kun me saadaan pari Uplay-pistet lisää tästä näin, niin multa puuttuu sitten tämän jälkeen enää 20 ja saadaan sitten tilattua AC Syndicate miinus 20%, kun saadaan 100 Uplay-unitillä sitten ostettua sellainen kuponki, millä saa miinus 20 ennakkotilauksesta sitten pois.
Tämmöset kaksi figuuria tuli tällä kertaa unboxattua. Ja tää pääsee kunniapaikalle sitten tää isompi figuuri tonne noin hyllyjen päälle. Katsotaan mihin me toi pieni saadaan sitten tällättyä. Ja vielä mainostetaan kerran, että jos haluatte nähdä jotain muuta unboxailua tuolla vlogikanavalla, niin sinne tulee kaiken näköistä, että perjantai varmaan muutamat pelitkin saatetaan ehkä unboxailla sinne, kun on ostanut Huutonetin puolelta muutamat vähän erikoisemmat, yhden keräilyversion ja sitten yhden PS1-pelin sitten vaan fiilistelyjen kunniaksi, että jos haluatte nähdä, mitä sinne on tulossa, niin käykää ihmeessä tsekkaa, linkki on tuolla alhaalla. Sinne ne figuurit pääs hyllyn päälle. Call of Duty Ghost Hardened Edition joutui mennä nyt sit tohon ylähyllylle ja se onneksi just mahtui tohon, että mä sain väkisin työnnettyä sen sinne. Meinnäs tosiaan tää avaimen perä unohtuu vielä, jota toi auki ja katsotaan minkälainen tää on. Mulla on jo yksi avaimen perä, mutta halusin sitten ostaa vielä toisen. Tää on tosiaan ostettu GameStopista ja hinta oli 5,95 ja kotiavaimiin menee sitten tää, että auton avaimissa on jo toinen.